Katsotaanpa. Me lähdin nyt ensimmäisen kerran tällä uudella pyörällä ja ylipäätään Ounasvaaran talvipyöräilyreiteille pyörän kanssa, niin katsotaanpa mitä tästä seuraa. Ei muuta kuin vauhtia olla se päähän ja menoksi. Tässä on nyt sitten semmonen risteys, mistä mä lähden tuonne pyöräreitille ja kuvaan tuolta väliltä. Lähdetäänpä kokeilemaan. En tiedä, joutaanko tässä kauheasti puhumaan. Pitää keskittyä tähän ajamiseen. Siinä oli vähän tiukempi mutka. Kivaa tämä on. Tähän alkaa pikkuhiljaa pääsee niinku jyvälle tähän väliin. Nyt tulee joku ihme pomppu! No ihan siitä se vetti. Sitten se vähän jyrkkää. Kiivetään välillä ylös. Ui perkele! Nyt meinasin ajaa. Eläinkö sitä rinkatusta? No, tuleepahan testattua tuo kameran käyttö tämmösissä rutiinissa. Mikrofoni on ainakin ollut matka. No niin. Nyt tähän pääskellä. Otetaan lähes ohketta. Täällä on aika vasta joku on. Väiskin laavu. Kiva laavu. Nyt meidän pikku pausi. Otan ihan kypärän pois päästä. Nyt on kyllä pakko todeta, että olen ihan täysin myyty tähän Ounasvaaran talvipyöräilyreitistöön. Tulin tähän Väiskin laavulle hetkeksi levähtään. On täällä joku makkaraa käynyt paistamassa, kun tuossa savua siitä. Siihen saa säkkiä tulee, jos haluaisi laittaa, mutta enpä mietä, ne on tullut syömään. Ne on tullut pyöräilemään. Kummasti siinä henkästyy, vaikka sähköpyörällä ajeleekin. Hiki on jo. Ja mä oon puolimatkassa käytännössä, kun pitää tältä Väiskiltä vielä ajaa takaisin kotiin. Niin se on suihkussa mentävä käymään sitten, kun pääsee kotiin. Se on tämä hauska. Aivan kerta kaikki. No niin. Tämä on nyt sitten se keskimmäinen noista punaisista reiteistä. Niin katsotaanpa, onko tämä yhtään paremmassa kunnossa kuin tuo alempi. Näitä koloja näköjään täälläkin. Nyt ollaan sitten Tottarakan kupeessa ja otetaan tästä vielä pikku videopätkä. Ihan hyvät opasteet täällä on. Pitää koittaa niitä seurata tässä. No niin, nyt tulee alamäkiä. Kyllä tässä saa koko kroppa tehdä töitä. Mutkia täällä vetelee suoraksi. Puut meinaa tulla liian lähelle. Onneksi niitä ei lasketa, jotka tulevat lähelle.
No nyt on paljon puita. Ja paljon vauhtia. Ui! Ui saa! Ui saa! Oli pakko jarruttaa! Ui! Meidän on liikaa mutkia ja liikaa puita. Käsivarrikki alkaa väsyä! Merkillistä pyöräilyä, kun käjeet väsyy. Meneekö jalat? Ei kestä. Ui saatana. Tää alkaa ihan selvästi olla väsynyt. Ei pysy rännissä. Pitäisikö vähän malttaa hihasta? Nyt on niin herkkuja alalla. Tätä jarruttamista pitää opetella. Ootpas nyt. Tämä menee sinne alas ja toinen menee suoraan Santaspurtille, mutta me mennään täältä. Tämä menee tänne Jätkänkyttiläisille loppueeseen. Siihen tämä lysti sitten loppuu. Ja vähän tätä nyt ylöskerraksi. Nyt näkyy kuulkaa jo penkki tuolla. Jes. Se oli siinä kuulkaa. Ha! Tulipa kuulkaa lystiä. Aivan mahtavaa.